teemakappalehan syntyi levyn avausraita, niin se oli, jos en ihan väärin muista, niin se oli samaan syssyyn tuossa, kun debyyttialbumia tehtiin, niin mä kirjoittelin siinä vähän sitten muitakin biisejä siinä samalla rytinällä niin sanotusti, niin jotenkin se ei tunnelmaltaan kuitenkaan sille ekalle levylle mahtunut, että se oli jotenkin niin erilainen sitten kokonaisuutena, niin se nyt sitten jäi tähän kakkosalbumille, ja tarinahan tuossa nyt on oikeastaan semmoinen tämä kliseinen Karma Kostaa -tyyppinen juttu, että siinä on tämmöinen päähenkilö, joka niin kuin kipuilee tämmöisten tiettyjen ratkaisujen ja päätösten kanssa, mitä on elämässään tehnyt. Ja sitä kautta sitten niin kuin se vyyhti siinä purkautuu siinä kappaleessa. No sitten levyn toisena biisinä on semmoinen kuin Murtumispiste, ja tämähän on tämmöinen aika vahvasti staminan hengessä etenevä, kohtuu räväkkä ralli, ja tää on en tarkkaan muista milloin on sävelletty, mutta joka tapauksessa niin tämähän on mielenterveysaiheinen biisi, että siinä etsitään vähän niin kuin tavallaan jonkunnäköistä suuntaa, että pääkoppa on ihan sekaisin, siellä on kaikennäköisiä niin suuntia, mistä valita, ja sitten onko niissä sitten lopulta valoa vaiko ei, että se on tää on silleen aika rankkakin aihepiiri, mutta tosi semmonen näppärä hyvä biisi, ei siinä mitään. Levyn kolmas kappale on semmoinen kuin Kartta, ja tämähän jatkaa aika vahvasti murtumispisteen teemaa, että tämäkin on semmoinen niin kuin itsensä etsimisbiisi, mielenterveydellisiä haasteita on niin kuin, että tavallaan haluaisi löytää jonkun suunnan elämässään, mutta sitten ei saa siitä kartasta kiinni, mikä sulla on niin kuin päässä tai missä tahansa, että tässä on niin kuin kuvannollisestikin, tai miten kuulija nyt sen itse sitten haluaa kuulla, mutta että tämä on tämmöinen niin kuin itsensä etsimisbiisi ja mielenterveyden häiriöiden kanssa painimista ja semmoista, että tämäkin syntyi. Tämä taisi olla yksi kans niistä, mikä syntyi siinä 2024 vuoden alkupuolella. Kirjoittelin silloin keväällä näitä biisejä, niin tämä oli yksi niistä. Mitä voisinkaan sanoa sinut jostakaan. Sitten tämä meidän balladi nimeltä Menetys on 4. raita. Ja tää oli aika varmaan levyn haastavin biisi niin kuin rakentaa, koska tästäkin oli aika monenlaisia versioita niin kuin lähtökohtaisesti jo. Että mulla oli se näkemys kyllä siitä kun rupesin sitä demoa tekemään, että mä haluan tehdä niin kuin semmoisen mahdollisimman dynaamisen biisin, missä on vähän kaikille kaikkea tyyppinen. Ja siinäkin mielessä tämä on vähän erilainen, että tässä on niin paljon puhasta laulua, että erottuu sillä tavalla paljon noista niin kuin aikaisemmista ja muistakin, mitä tässä levyllä on, niin tämähän on rakkauslaulu nimensäkin puolesta, että tässä on niin kuin ihan puhtaasti tämmöinen toisen ihmisen menettäminen ja semmoinen niin kuin aiheena, että tosi rankkoja aiheita, mutta sitten taas toisaalta hyvin terapeuttisia käsitellä näin niin kuin biisien muodossa. Levyn
viitosbiisi, Mitätön. Tää on mitähän mä sanoisin, että tää on ehkä enemmän semmonen metalcore-henkinen, aika suoraviivainen metalcore-rymistelyhän tämä on tämä biisi. Ja tässäkin on, tästä albumistahan tuli jossain määrin teemallinen, että tässä pyöritään mielenterveyden ympärillä aika monessakin biisissä, ja tää on yksi niistä, että tää on niin kuin, joskus ihmisellä on vaan semmoinen olo, että ei niin kuin ole yksinkertaisesti saavuttanut mitään, tai tuntuu vaan kaikki jotenkin turhalta, niin tää on nyt oikeastaan aika suoraan siitä kertova biisi, että ei siinä oikeastaan mitään sen kummempaa ole. Jees, ja sitten on biisi numero 6, eli sinkkubiisi, mikä julkaistiin 2024 loppupuolella, Sattuma, niin tämähän on vähän semmonen, tavallaan menee tuon Karman kanssa samaan niin kuin aihepiiriltään, että siinä on vähän semmonen niin kuin elämän kanssa gämpläämistä tavallaan, että niin kuin joskus sattumalta tapahtuu asioita tai on tapahtumatta, sen tyyppinen. Ja tää oli itse asiassa taas olla ensimmäinen biisi, minkä sävelsin tälle levylle silloin. Siinä rytäkässä, kun oli ensimmäinen levy tehty, niin se tuli oikeastaan siinä melko lailla, siinä kyllä hirveän kauan edes mennyt, kun se tuli sitten tää biisi, niin päätettiin sitten pitää tämän sinkkuna, koska tää nyt jotenkin on, tässä on kans vähän kaikille kaikkea, ja jotenkin kuvastaa hyvin tätä levyä nyt muutenkin, niin se oli hyvä jättää sinkuksi. Sitten biisi numero 7, Sinä hahmo. Tässä on meidän Örinä tulkitsijan hieno lyriikka. Tämähän on tää on kirjoitettu niin kuin lapsen näkökulmasta tää biisi, että kun isä lähtee, että tää on niin kuin tämmönen, tässä on ehkä jotain semmoista Timo Rautiaismaista meininkiä niin kuin tekstin puolesta, että on vähän semmoinen niin kuin, näissähän kaikissa näissä tarinoissa, mitä tällä levyllä on, niin jotakin niin kuin totuuden perää, että nämä ei ihan fiktiivisiä ole yksikään tässä levyllä, että äärimmäisen hyvä teksti ja biisinä tosi suoraviivainen, niin kuin, ei ole mitään niin kuin semmoisia hienouksia, että tässä on kyllä menty niin kuin suoraan asiaan ja on semmoinen tehokas sanoma, sanotaanko näin. Sitten on myöskin biisi numero 8, eli Sinetti. Niin tämähän on aihepiiriltään on vähän semmoinen, niin kuin, että kohtele muita niin kuin haluat ittees koheltavan, että tässä on just niin kuin käytetty metsä vastaan, kun sinne huudetaan lainia, että se on semmoinen, että siinä kohtaa on oikeastaan turha sinne huuella, että jos itse olet jotenkin niin kuin kussu asias, niin tämä on aika lailla siitä kirjoitettu biisi. Että on ja tosiaan biisinähän tämä on varmaan levyn niin kuin helpoiten lähestyttävä. Tämä on ehkä verrattavissa meidän debyyttialbumin biisin Tuhka. Että tämä on tämän levyn Tuhka, sanotaanko näin. Sitten olisikin Päätösraita Depressio. Tää tuli vähän niin kuin lisänä. Et meillähän oli alun perin eri biisi tulossa viimeiseksi kappaleeksi, mutta tää syntyi sitten ihan omakohtaisista kokemuksista, että uiskentelin aika syvissä vesissä tuossa henkisellä tasolla ja halusin jotenkin purkaa sitä fiilistä paperille. Eihän se alun perin vaan niin kuin kirjoittelin, että ei siitä pitänyt mitään
sen isompaa tulla lähinnä itselle tommoseksi terapeuttiseksi jutuksi, mutta sitten lähdin vähän niin kuin säveltelemään, niin siitä tuli sitten tuommoinen aika dynaaminen ja iso kokonaisuus ja tosi vaikea biisi niin kuin sanotusten ja tunnelman puolesta, että tämä on itselle henkilökohtaisesti varmaan vaikein biisi tällä levyllä, että kun tämä on niin suoraan kirjoitettu omista kokemuksista, niin tämä jotenkin pureutuu sillä tavalla syvälle ja tietenkin jos joku kuulija tästä saa lohtua itselleen jossain määrin, niin sitten kyllä täytyy olla tyytyväinen, että sitten on onnistunut jossain, mutta erinomainen päätösraita kyllä, tuommoinen tosi niin kuin sinfoniatykitystä loppuun asti ja näin. Mutta siinäpä ne oikeastaan oli tämän levyn tarinat. Toivottavasti tykkäätte levystä ja kiitos.